Lintu, josta aion kertoa, on pöllö. Pöllö ei näe lainkaan päivällä. Ja yöllä se on umpisokea. En tiedä kovinkaan paljon pöllöstä, joten siirryn lehmään. Anteeksi. No, lehmä on imettäväinen, sillä on 4,5. Oikea ja vasen puoli, ylä- ja alapuoli. Takana sillä on häntä, josta riippuu harja. Sen avulla se ajaa kärpäset pois niin, ettei ne putoa maitoon. Sarvet on puskemista varten ja turpa on sitä varten, että sillä ammutaan. Lehmän alla riippuu maito. Se on järjestetty lypsämistä varten. Kun ihmiset lypsävät, niin maitoa tulee. Eikä varasto koskaan lopu. Sitä kuinka lehmä sen tekee, niin en ole vielä käsittänyt. Outa juttu. Jee. No taas, toisaalta lehmähän ei syö paljon. Mutta sen mitä se syö kahteen kertaan niin, että se saa kylläkseen. Kun se on nälkäinen, se ammuu. Ja kun se ei virka mitään, johtuu se siitä, että sen sisäpuoli on täpötäynnä ruohoa. Lehmällä on hieno hajuaisti. Sen voi haistaa pitkän matkan päästä. Tämä on syynä raikkaaseen ilmaan maaseudulla. Hyvä lehmä, hieno eläin, tosi hieno. Mistäs minä aloitin? Aivan. Niin, tämä on itse asiassa kaikki, mikä minä halusin kertoa tuosta pöllöstä. Jee. Yeah.